Ja ylämäkeen. No, hei, otetaan sulla tästä ylämäistä tehot irti. Jaha. Ja vähän lihasvoimaa käsille. Otapa pitkä askel eteen. Noin. Ja sitten Aisa tähän lähelle ja kyynärpäät kyljissä. Ai nyt jumpataan. Nyt jumpataan taas ja työnnä sinne eteen ja palauta takaisin. Ja työnnä jumpaaksä ja palauta. Noin just Denisen ne kädet menee nyt takaisin. Joo. Hyvä. Hyvin menee. Ja sitten seis. Niin jaksat tehdä vielä tämän toisenkin liikkeen, nimittäin tehdä hauiksille. Niin, saat se käännettyä. Toista puolta. Noin. Joo, kyllä nämä kääntyy. Joo. Nämä kääntyy. Joo, ja sitten hei, kato polvista meet mataläksi ja otat sieltä Aisan alta kiinni. Noin, ja kyynärpäät on kyljissä taas. Ja päästäpä sinne pitkälle eteen ja nyt vedä sinne lähelle rintakehää ja lavat menee takana yhteen. Joo, tää näyttää hyvältä ja taitaa tuntua. No niin, se on suhteellista. Siis joo, ihan tehokkaalta tuntuu. Että. Hyvä. Eli kun sä et pääse sinne bodypump-tunnille, niin sä teet sen treenin tässä.